Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia. Kuusan radio mielen päällä. Tänään Kuusan radiossa mielen päällä ohjelmassa vietetään Santa Lucian juhlaa. Mukanani on J.P. Salasti. Tervetuloa tänne Santa Lucian juhlaan. Tänään laulusta vastaavat Mariana, Olli ja Matti. Tänään vuoden Lucia-henkilöksi on valittu Olli. No Olli Uotila, miltä tuntuu tällainen kunnia? Tuntuu ihan hyvältä, että tasa-arvoa edistetään. Tasa-arvon käsite, kun menee ristiin puolelta toiselle. Hyvä, että molemmat saa kunnian. Mieskin voi olla Lucia ja nainen voi tehdä myös miesten juttuja. Näin se menee. Siltä se suunnilleen tuntuu. Miltä, jos Hannelle olisi valittu, miltä olisi tuntunut? No, kyllähän minäkin olisin tykännyt, mutta ihan hyvä, että tasapuoli, että otetaan tasapuoli huomioon. Mitenkäs Mariana, jos sinun olisi valittu Lucian neidoksi tai Lucian henkilöksi, miltä sinusta olisi tuntunut? No, hiukan jännittämään tämmöitä uusia kokemuksia, voi aina kokeilla. Miltä sinusta, Matti, olisi tuntunut, jos sinut olisi valittu Lucian henkilöksi? No ihan hyvältä oli tuntunut. Nyt Lucia kulkue lähtee liikkeelle. Taivaalla tähti yökin kanga loistaa, viestillä jouluyön tuikeen satoistaa. Taivainen kinkkaus, hirmuissaan julistus, kynttilät syttyy, kynttilät syttyy. Kom indin vitaskruut, hult medning maning, skänk oss du julens blod, julflödles aning, glöm allt med vingesos, undels oss sya tänd, Dina vita ius sancta Lucia. In la etende pandillatena, in una terra cotiterena, di don di manna, di non de dia, tanta utia. Santa Lucia. When did the rainbow paint to see him? I'm born Santa Bumbi, I'm Bumbi, I'm Santa, Santa Lucia. Sylämeä ulo on, nolle sylmeä lindyä. Kaikki taloisuus, elämme oloon. No, kulkuen näyttää tosi hienolta, kun on kaappuja ja valloja ja havuseppelejä ja tonttuja on siinä samassa myös Lucian kanssa punalakkisia tonttuja. Onhan se ihan hieno juttu, että se kulkue vielä on. Miltä Antero sinusta kulkua näyttää? Kulkua näyttää eläin, mitä mä palautan tänne laasiakattereihin pitää. Koko sinne päätetään, katsotaan Anteroa tätä. Mä palautan tänne kokonaan. Kiitos. Miltä sinusta Ilmari Lucia kulkua näyttää? Lucia. Kulkua. Hyvältä. Tää kulkuelta. Kauni. Hyvä. Kiitos. Kiitos, Immu. Kiitos. Tänään vietimme Lucia päivä Kuusaan radiossa. Jolli oli Luciana. Tää Lucia.
Kuusan radio mielen päällä.